Moi YouTube, tänään me pelataan Minecraftia, Skywarsia. Täällä on Captain Rush ja meidän mukanamme on yksi henkilö nimeltä. Pelmiskete. Ja tänään me pelataan Minecraftia, niin mä äsken sanoinkin. En kuule sua. Mennään sit peliin. Tää koko ajan pysäyttää. No ihan sama, mä en aina puhu. Nyt. No niin, päästään peliin. Kuuleeko sä mun ääntä sitten hyvin? Joo, mutta me ollaan vierekkäin. Okei. Mun FPS on tosi hyvällä. 23. Nice. Mulla on 60 toi FPS, mutta mä en halua, että se nouseekaan korkeammalle. Koska sit vähän lagaa varmaan. Ei kun mieti kun se tippuu yhtäkkiä se FPS. Joo. Niin. Isku 2, Bovi. Oo. Tuuks mä sinne? Mulla on pearli. Joo, voit tulla saluun. Mä oon tässä sun vieressä. Joo. Mennään hyökkäilijöiden saareen. Tee sä itse et sä laitat ton. Ai minkä? Et mä en kuulis sua. En mä tee mitään sellaista. Hyökätään tonne toiseen saareen. Nyt tää pysähtyy taas tää ääni. No niin, mut siinä on yksi juttu. Tee sä reitti meille. No niin. Se tippui heti. Meidän takia halus tippua. Aika lol. Minne sä menis? Tänne. Mä säikähdin, että sä tipuit. Mulla ei se nyt lähelläkään oo ees ollut. Toi bova! On mullakin punch 2. No nyt joku päässä meni sen päällä. Mut mä tapan to. Varo, älä tuu eteen. Anyways. Lähdetäänkö keskellä? Vaikka. Mä en puhu nyt hetken, kun lähtee tryhard, jos tulee pelaajia ja sit ihmettele. Mä tipuin. GG. Ne tulee liikaa. Ei vitsi. Kuolit sä? Joo. Pelataan vaan toinen matsi heti putkeen. Mietin, että me voitais pelaa 3 matsia. Joo. Mä tipuin vahingossa. Ja voit yrittää tulossa päästä, et enää et kyllä ei. Pelaa 1 matsi yksin. Oko. Ja toivottavasti saa Enderpearl, niin tässä mapissa on kiva saada Enderpearl. Ja sieltähän se... Onks toi se, missä on vettä? Joo. No keskellä. Se on mun mielestä aika hyvä. Tää on mun yksi lempimapeista. Niin munkin, kumpa vaan mäkin pääsisin sinne. Niin, Tää lumimappi on mun vihatuin. okei. Mä en tykkää tästä niin paljon. No niin, nyt mäkin pääsen tuolle keskelle.
Noin. Tuo tulee heti joku. Roach. No niin, se oli Ripperinos. Bunch 2, otappa siitä. Eikä noit tiimaa oikeesti. Tiimi mua vastaan ja mä oon nuubi tässä. Helppo. Mä vaan tapoin jonkun. Aika easy. Nää 4 kaikki bobaa mua. Kiva. Mä tipuin. 2 oli Bunch 2 ja sit yhdet vaan veti jollakin Popper 1. Tiputaks mä itse? Mä tapan nopea jonkun. Okei. Pelataan sit 1 matsi, niin tää video oli sitten siinä. Oota. No mä tipuin. Osu siihen just yhteen kohtaan. Oota, mä tipuin Oota. pelin, mä katson kautta SV Leavas. Taas tipuin. Nyt tuu äkkiä. Mä tuun. Nyt. Joo, me ollaan samassa. Me ollaan Onks tässä lumi? Ei, tää on hyvä. temppeli. Mä näen sut, me ollaan vierekkäin, mutta me ollaan aika kaukana kumminkin. Mä en tykkää tästä mapista yhtäkään. En mäkään silleen. Mun lagaa joskus sillä, että mä en voi laittaa blokkeja eteenpäin. Mä haluan tässä vaan saada Enderpearlin ja kiitos, että mä sain. Tuut sä tänne vai metsäkeskelle? Mä tuun sun saarelle. Tässä me tehdään sika paljon HP, jos Mitä? menee heti tonne, jos menee, sanot mikä menee sekaisin. Jos on ilman armoreita, just niin. Mä ainakin kuolin kerran siitä. Mulla on 2 Enderpearlia. Mulla on 1. Lähdetäänkö vaan, tuu yhdellä tänne ja mennään toisella. Ei kun mennään vaan suoraan. Ota hetki. Kaksi enderpearlia, nice. Mäkin sain. Oh. En mä nyt mitään parhaimpiikaakaan moi saanut, mutta kyllä aika hyvää sai omasta mielestä, mutta sit kaikkien muiden mielestä ei sitä. Mennään vaan keskelle. Ootko keskellä? Mä menen Tuolla on just- fightti. Joo, mä menen tappane just kun siellä on fightti kesken. Mä Fightti, tapan tän fightti. toisen. Oho, mä tapoin tonne one shotilla. One shot. Auto, Toi yksi oli one shot. auto. Toi on piru hyvä PvPssä. Mä tapan sen. Osu. Yes. Ai miten niinku osu? Kuolis sä? No, mä kuolin. Okei. Sä voit katsoa. Joo. Oliks tää nyt tässä sitten tän jälkeen? Joo, tää video olisi tässä. Mä tipuin nyt, niin muistakaa käydä tsekkaa Pelimies GT-kanavalta. Sieltä tulee. Saat ite esitellä, jos haluat, mitä se videoita sieltä tulee. Mä tein sinne semmosia Growtopia-videot, mutta kyllä mä tiedän, että ne on vähän tyhmiä. Se on vähän tyhmä peli, mutta mä tein vaan sinne jotain semmoista. Joo, ja se olisi tältä kertaa. Moi moi. Moi.